Jep. Mennään viemään kirjettä. Kirjettä postiin. Tämmönen kirje täytyy postiin viedä. Niin mennään postiin se viemään. Kun on kirjettä täytyy se postiin saada, niin käydään se nyt viemässä sitten. Tässä sitä mennään postiin viemään tämmöstä kirjettä postiin sitten. Kipastaan se viemässä sitten. Sinne meni. Mennään tässä takaisin. Jep. Sinne se meni se kirje sinne postiin sitten. Mennään tässä sitten takaisin päin. Jep. Jep. Joo. Jatketaan täältä harjoituksia ja... Jep, joo. Mä sanon, että jatketaan täältä harjoituksia.